napot vaan kaikille. Unkarissa ollaan ja lämpötila tässä varjossa on ehkä, voisiko sanoa sellaista 25. Rupeaa olemaan tuo ajopuku liian kuuma, kun siinä on ne vuoret. Ehkä on syytä talviturkki vähitellen jättää pois. Täällä on tää ystävämme kapteeni Finland. Ja hän on nyt sitten näillä keleillä tullut jo tuolta paukusta ulos ja vaikuttaa aika tyytyväiseltä, sanoo vähän, että Turkki on liian kuuma näillä keleillä. Ymmärrän sen hyvin ja aion viedä hänet erittäin viileään suihkuun, kun päästään sinne perille Debreceniin. Matka on joutunut erittäin hyvin. Maksiminopeus 147 kilometriä tunnissa. Ihan liian kovaa, mutta välillä pitää ajaa. Täällä on erittäin hyvät moottoritiet. Voisi sanoa liikennettä kohtuullisesti paljon mukavampi ajaa kuin tuolla Itävallassa, Saksassa tai jopa Tsekeissä. Sateesta ei tietoakaan ainakaan vielä. Joten terveisiä Suomeen. Ja voikaapa hyvin.